Paikka auki -avustusohjelma on osa työkykyisten ja alle 30-vuotiaiden työelämän ulkopuolella olevien nuorten avustusohjelma. Näitä työpaikkoja on eri puolilla Suomea, noin 200 eri järjestössä vuosittain. Ja tänään olemme täällä Hyvän mielen talolla, joka sijaitsee Oulussa. Silloin kun me opiskelin, mulla oli myös itsellä mielenterveyden häiriöitä. Ja mulla ei ollut silloin monena vuotena voimia yhdistää sekä opiskelua että työntekoa. Paikka auki -työpaikka on tuonut mulle ensin kokemuksen siitä, että me voin oikeasti tehdä asioita, joista on hyötyä työyhteisölle ja kaikille, jotka meidän palveluja käyttää. Paikka auki -ohjelman kautta me sain nyt ensimmäisen oikean työpaikan.